Tervetuloa seuraamaan Jurtsun tubetusta. Tänään ollaan täällä Malminkartanon jätemäellä ja tavoitteena on kiivetä tonne ylös 3 kertaa. Saas nähdä miten äijän käy. No niin, tästä se lähtee ensimmäinen kierros. Tää 26 askelmaa ja ihan kuollut. Ja sitten alkaa toinen kierros. Voimia tuntuu vielä olevan. Joku on vetässyt tän juoksemalla, oliko se muistaakseni 53,3 sekuntia. Se on aika kova aika. Niin, nyt ollaan tässä juoman paikalla, että otetaan näet. No niin, eiköhän jatketa. Sitten 3. kierros alkaa. Ja vielä ihan suht hyvissä voimissa. Tehtävä suoritin. Aikaa kului 40 minuuttia. Ai että teki höpöä.